Hyvät PPn-katsojat. Vuonna 2010 äänestykset PP-talossa jatkuvat vanhaan tapaan. Asukkaat saavat plussa-ääniä ja miinusääniä. Kukaan äänestäjistä ei kuitenkaan tiedä, menevätkö äänet todellakin perille. Äänestyksissä ei koskaan kerrota, montako ääntä kaiken kaikkiaan on annettu, montako ääntä on plussaa, montako ääntä on miinusta ja mikä on todellinen jakauma äänestyksen aikana. Äänestystauoilla yllättäen hirveitä muutoksia tapahtuu. Asukkaat ovat vuoron perään lähdössä, vuoron perään voitolla ja tämä onkin herättänyt monessa ihmisessä paljolti ihmettelyä. Herääkin kysymys, että menevätkö meidän äänet todellakin perille vai onko tämä äänestys ihan puppua? Onko todellakin niin, että mitään äänestystä ei oikeasti ole ja rahat menevät hukkaan?